Nyt siellä joudutetaan eteenpäin. Tällain. Jaha. Nyt siellä juostaan etupenkillä, vissiin etupenkillä. Nyt edelleen hevosia siellä juoksee, mutta ei mitään hevosia, ne on naisia. Ai nyt se taas komppoi vesiesteessä jälleen. Ai tuimaa vauhtia. Tässä on jo yksi on menossa. Loppuisi nyt tänä juoksulla, kiitos, äkkiä kiitos. Ai niin, mennään näkee 13 kilometriä enää jäljellä taivaltaan. Edelleen ne juoksevat yhteen rinkiin. Nyt siellä tulee enemmän naisia, jaha. Ja missä ne ollaan tänään? Nyt sulla on kaksi naista rinnakkain. Tarkoittaa laulussa, että kielne yhteensä aina rinnakkain. Jaha. Nyt se tulee tämmöstä, mikä tämä nyt olikaan. Kolkkoshyppyä vissiin. Ja joku tuulettaa siellä kesken kaiken. Ja hän ottaa niinku seipään vissiin tästä käteensä näin. Jaha. Hän taivuttaa näin. Ja taas tultiin vesiesteeseen. Ai se nousee edelleen. Ei mitään pronssia siellä et haaveillakaan. Pronssi on ihan pelkkää satua. 2 kilpailijaa enää jäljellä näköjään. Miksei kilkata? Hei! Tässä tullaan edelleen kaksi leidiä eteenpäin marssien. Kultainen elefantti ja marssii näin. Ja nämä ja muut on jo karussa. Tässä edelleen Letti Hulmuten. Hän taistelee missä? Ja taas siellä joku ottaa seipään. Jaha, tänä juoksee eteenpäin näin. Ja tänä tekee tänään. Ja tänäkin meni yli vissiin. Ai minä nyt tässä raivostunut liian kauan näköjään. Toinen taputtaa. En nähnyt mihin se meni tänään. Miksi tänä on juoksulla jo lopu, kiitos? Eikö olisi jo? Joo, ei tuu mitään. No, tänä jostain enää se on siinä. Kiitoksia vaan. Näin. Ai 3 vielä.